Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään Matti kohtaa hänen tähän asti suurimman haasteensa. Hänen täytyy avata suomalainen pankkitili. Ilman pankkitiliä hän ei saa palkkaa. Tässä jaksossa opit tärkeää sanastoa. Mikä on verkkopankki, tunnusluku ja henkilötodistus. Mutta Matti joutuu jonottamaan ja jonottamaan. Ja lopussa tapahtuu pieni katastrofi. Aloitetaan. Luku 1. Palkkapäivä ja ongelma työpaikalla. On kuukauden 15. päivä. Se on palkkapäivä. Matti on töissä varastolla. Hän on iloinen. Hän odottaa ensimmäistä palkkaa. Pomo Leena kävelee Matin luo. Hän näyttää huolestuneelta. Huomenta, Matti. Minulla on sinulle huonoja uutisia, Leena sanoo. Matti pelästyy. Sainko minä potkut? Hän ajattelee. Ei, et saanut potkuja, Leena rauhoittelee. Mutta emme voi maksaa sinulle palkkaa, Leena sanoo. Matti on hämmentynyt. Miksi ette? Koska meillä ei ole sinun tilinumeroasi, Leena selittää. Sinulla täytyy olla suomalainen pankkitili IBAN muodossa, Leena sanoo Matille. Matti tajuaa ongelman. Hänellä on vain käteistä. Hoida tämä asia heti tai palkka myöhästyy, Leena sanoo tiukasti. Dialogi Matin ja Leenan välillä toimistossa. Matti, onko sinulla hetki aikaa? Leena kysyy. Kyllä, totta kai. Onko jokin vialla? Matti sanoo. Palkanlaskija soitti minulle. Meillä ei ole sinun tilinumeroa, Leena selittää. Ai, eikö? Luulin, että annoin sen teille, Matti sanoo hämmentyneenä. Et antanut. Tarvitsemme suomalaisen tilinumeron, FI-alkuisen, Leena selittää. Voi ei, minulla ei ole vielä tiliä Suomessa, Matti sanoo. Sinun täytyy avata tili heti, muuten emme saa rahoja sinulle, Leena selittää. Selvä, minä hoidan asian heti tänään, Matti sanoo huolestuneena. Luvun sanasto. Palkkapäivä. Tänään on palkkapäivä. Pankkitili. Minun täytyy avata pankkitili. Puuttua. Tilinumero puuttuu järjestelmästä. Huolestunut. Pomo näyttää huolestuneelta. Heti. Tämä asia täytyy hoitaa heti. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. On kuukauden 15. päivä. Se on palkkapäivä. Matti on duunis varastolla. Se on iloinen. Se ottaa ekaa liksaa. Pomo Leena kävelee Matin luo. Se näyttää huolestuneelta. Huoment, Matti. Mulla on huono uutisia sulle, Leena sanoo. Matti pelästyy. Sainko mä fudut? Se kelaa. Ei, et saanut potkui, Leena rauhoittelee. Mut me ei voida maksaa sulle liksaa, Leena sanoo. Matti on hämmentynyt. Miksette? Koska meillä ei ole sun tilinumeroa, Leena selittää.
Sul täytyy olla suomalainen tili IBAN muodos, Leena selittää Matille. Matti hiffaa ongelma, silloin vaan käteistä. Hoida tää asia heti tai sun liksa myöhästyy, Leena sanoo tiukasti. Tietovisa 1. Miksi Leena ei voi maksaa Matin palkkaa? Vaihtoehto A. Matti saa potkut. Vaihtoehto B. Yrityksellä ei ole rahaa. Vaihtoehto C. Matin tilinumero puuttuu järjestelmästä. Luku 2. Puhelu pankkiin ja jonotusmusiikki. Matti menee työpaikan kahvihuoneeseen. Hän etsii rahapankin numeron Googlesta. Hän soittaa pankin asiakaspalveluun. Puhelimesta kuuluu ensin musiikkia. Se on Vivaldia. Sitten kuuluu ääni. Tervetuloa rahapankkiin. Valitse 1, jos haluat palvelua suomeksi. Valitse 2, jos haluat palvelua ruotsiksi. Matti painaa 1. Sitten alkaa pitkä odotus. Asiakaspalvelussamme on juuri nyt ruuhkaa. Palvelemme teitä niin pian kuin mahdollista. Matti odottaa 5 minuuttia. Matti odottaa 10 minuuttia. Asiakaspalvelussamme on edelleen ruuhkaa, ääni sanoo. Matti alkaa hermostua. Hänen lounastaukonsa loppuu pian. Lopulta 20 minuutin jälkeen joku vastaa Matille. Rahapankki, asiakaspalvelu, kuinka voin auttaa? Dialogi puhelimessa. Matti soittaa pankkiin. Asiakaspalvelussamme on juuri nyt ruuhkaa. Palvelemme teitä niin pian kuin mahdollista. Jonotusaika on noin 15 minuuttia. 15 minuuttia. Ei voi olla totta, Matti huokaa. 15 minuutin jälkeen virkailija vastaa Matille. Rahapankki, asiakaspalvelija Nieminen, kuinka voin auttaa? Hei, minä olen Matti Meikäläinen. Haluan avata pankkitilin, Matti sanoo. Onko teillä jo asiakkuus meillä? Virkailija kysyy Matilta. Ei, olen uusi asiakas, Matti selittää. Selvä. Teidän täytyy tulla konttoriin tunnistautumaan. Voitte tulla jonottamaan ilman ajanvarausta, virkailija sanoo Matille. Luvun sanasto. Asiakaspalvelu. Minulla on ongelma. Soitan asiakaspalveluun. Ruuhka. Kaupassa on ruuhkaa. Eli kaupassa on paljon ihmisiä tai jonoa. Jonottaa. Minä inhoan jonottamista. Valita. Valitsen numero 1. Hermostua. Matti alkaa hermostua. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti menee kahvihuoneeseen. Se etsii rahapankin numero Googlesta. Se soittaa niiden aspaa. Luurista kuuluu eka musa. Se on Vivaldi. Sit kuuluu ääni. Tervetuloa rahapankkiin. Valitse 1, jos haluat palvelua suomeksi. Valitse 2, jos haluat palvelua ruotsiksi. Matti painaa 1. Sitten alkaa pitkä jonotus. Asiakaspalvelussamme on juuri nyt ruuhkaa. Palvelemme teitä niin pian kuin mahdollista. Matti odottaa 5 minsaa. Matti odottaa 10 minsaa.
Palvelussamme on edelleen ruuhkaa. Matti alkaa hermostua. Sen safkis loppuu pian. Lopulta 20 minan jälkeen joku vastaa Matille. Rahapankki, Aspa, miten voin auttaa? Tietovisa 2. Mitä pankin asiakaspalvelun robottinen ääni sanoo? Vaihtoehto A. Mene pois, Matti. Vaihtoehto B. Meidän asiakaspalvelumme on juuri nyt kiireinen. Vaihtoehto C. Olette voittaneet 1 000 000 euroa. Luku 3. Tapaaminen pankissa. Passi ja rahanpesulaki. Työpäivän jälkeen Matti juoksee pankkiin. Hän ottaa vuoronumeron automaatista. Numero on 142. Taululla on numero 130. Matti istuu odottamaan. Lopulta on Matin vuoro. Hän kävelee tiskille. Pankkivirkailija on vanhempi nainen, jolla on silmälasit. Hän näyttää tiukalta. Päivää, miten voin auttaa? Virkailija kysyy. Haluan avata käyttötilin, Matti sanoo. Onko teillä henkilöllisyystodistus mukana? Virkailija kysyy. Matti antaa passin virkailijalle. Virkailija tutkii passia ja Matin kasvoja. Kiitos. Onko sinulla oleskelulupa? Virkailija kysyy. Matti antaa oleskelulupakortin virkailijalle. Sitten virkailija vakavoituu. Meidän täytyy tietää varojen alkuperä. Se on rahanpesulaki. Matti pelästyy. En minä pese rahaa, Matti huutaa. Virkailija huokaa. Ei, tarkoitan, että mistä raha tulee tilille. Onko sinulla työsopimus? Virkailija kysyy. Matti kaivaa reppuaan. Repun pohjalla on ruttuinen paperi. Hän ojentaa työsopimuksen virkailijalle. Virkailija suoristaa paperin ja skannaa sen. Kiitos, tämä riittää, hän sanoo. Dialogi pankkitiskillä virkailijan ja Matin välillä. Numero 142, numero 142. Virkailija huutaa. Täällä, se olen minä, Matti huutaa. Päivää, passi tai henkilökortti, kiitos, virkailija sanoo. Tässä, ole hyvä, Matti sanoo ja ojentaa virkailijalle passinsa. Kiitos. Sitten seuraava kysymys. Mikä on varojen alkuperä? Virkailija kysyy Matilta. Anteeksi, mitä? Matti sanoo. Tarkoitan, että mistä raha tulee tilille. Tuleeko raha ulkomailta vai töistä? Virkailija selittää. Aivan. Saan palkkaa. Minä olen töissä varastolla, Matti selittää. Laki vaatii todisteen. Onko sinulla työsopimusta mukana? Virkailija kysyy. On. Hetkinen. Se on täällä jossain repussa. Matti alkaa kaivaa reppua. Hän löytää työsopimuksen repun pohjalta. Tässä. Se on vähän likainen, Matti sanoo ja ojentaa työsopimuksen virkailijalle. Katsotaan.
No, nimi ja päivämäärä näkyvät. Tämä kelpaa, virkailija toteaa. Luvun sanasto. Henkilöllisyystodistus. Näytä henkilöllisyystodistus. Varojen alkuperä. Pankki kysyy varojen alkuperää. Rahanpesulaki. Suomessa on tiukka rahanpesulaki. Todiste. Tässä on todiste, että olen töissä. Ruttuinen. Paperi on ruttuinen ja vanha. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Duunipäivän jälkeen Matti juoksee pankkiin. Se ottaa vuoronumero automaattista. Numero on 142. Taululla on numero 130. Matti istuu odottaa. Lopulta on Matin vuoro. Se kävelee tiskille. Virkailija on vanhempi nainen, jolla on rillit. Se näyttää tiukalta. Päivää, miten voin auttaa? Virkailija kysyy. Mä haluan avata käyttötilin, Matti sanoo. Onks sul henkkarit mukaan? Virkailija kysyy. Matti antaa passin virkailijalle. Virkailija tsekkaa passia ja Matin kasvoja. Kiitti. Onks sul oleskelulupa? Virkailija kysyy. Matti antaa oleskelulupakortin virkailijalle. Sitten virkailija vakavoituu. Meidän täytyy tietää varojen alkuperä. Se on rahanpesulaki. Matti pelästyy. En mä pese rahaa. Matti huutaa. Virkailija huokaa. Ei, mä tarkoitan, mistä raha tulee sun tilille. Oot sä töissä? Virkailija kysyy. Matti kaivaa reppua. Pohjalla on ruttunen paperi. Se ojentaa työsopimuksen virkailijalle. Virkailija suoristaa paperia ja skannaa se. Selvä, tää riittää, se sanoo. Tietovisa 3. Miksi virkailija kysyy Matilta työsopimusta? Vaihtoehto A. Hän haluaa hakea samaan työpaikkaan. Vaihtoehto B. Rahanpesulain takia. Vaihtoehto C. Koska Matin passi on väärennetty. Luku 4. Verkkopankki. Nyt tulee tärkein vaihe. Virkailija antaa Matille kirjekuoren. Tässä ovat sinun verkkopankkitunnukset, hän sanoo hitaasti. Hän puhuu Matille kuin pienelle lapselle. Tämä on käyttäjätunnus. Virkailija osoittaa paperilla olevaa käyttäjätunnusta. Ja tämä on salasana, virkailija sanoo ja näyttää sormella paperissa olevaa salasanaa. Matti nyökkää. Ymmärrän, Matti toteaa. Sinun täytyy ladata sovellus puhelimeen. Tunnuslukusovellus, virkailija toteaa. Sovelluksella sinä vahvistat maksut, virkailija selittää Matille. Ja muista, Matti, älä koskaan anna näitä tunnuksia kenellekään, ei edes poliisille. Tämä on erittäin tärkeää, virkailija sanoo vakavasti. Matti tuntee itsensä tärkeäksi. Hänellä on nyt pankkitili ja avaimet suomalaiseen yhteiskuntaan. Dialogi Matin ja pankkivirkailijan välillä. Kuuntele tarkasti. Tämä on tärkeää, virkailija sanoo. Minä kuuntelen, Matti toteaa. Tämä paperi on sinun avainlukusi. Älä hukkaa tätä, virkailija sanoo. En hukkaa, Matti lupaa.
Sinun täytyy aktivoida mobiilisovellus tänään, virkailija selittää. Okei, onko se vaikeaa? Matti kysyy. Ei ole. Seuraa ohjeita. Syötä tunnus, syötä salasana ja keksi PIN-koodi. PIN-koodissa tulee olla vähintään 4 numeroa, virkailija selittää. Selvä. Kiitos neuvosta, Matti sanoo. Ja pankkikortti tulee postissa kotiin viikon päästä, virkailija selittää. Luvun sanasto. Verkkopankki. Maksan laskut verkkopankissa. Käyttäjätunnus. Kirjoita käyttäjätunnus tähän. Salasana. Älä unohda salasanaa. Sovellus. Tämä on kätevä sovellus. Hukata. Voi ei, hukkasin avaimet. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Nyt tulee tärkein vaihe. Virkailija antaa Matille kirjekuore. Tässä on sun verkkopankkitunnarit, se sanoo hitaasti. Se puhuu Matille niin kuin pienelle lapselle. Tää on käyttäjätunnus. Virkailija osoittaa paperiin. Ja tää on salasana, virkailija selittää. Matti nyökkää. Joo, mä tajuun, Matti sanoo. Sun pitää ladata sovellus puhelimeen, virkailija selittää. Apilla sä vahvistat maksut. Ja muista, Matti, älä ikinä anna näitä tunnareita kenellekään, ei edes poliisille, virkailija selittää. Tää on tosi tärkeetä, muista tää aina, virkailija toteaa. Matti tuntee itsensä tärkeäksi. Sillä on nyt pankkitili ja avaimet suomalaiseen yhteiskuntaan. Tietovisa 4. Mistä virkailija varoittaa Mattia? Vaihtoehto A. Älä pese pankkikorttia pesukoneessa. Vaihtoehto B. Älä ikinä anna tunnuslukuja kenellekään. Vaihtoehto C. Älä käytä rahaa ikinä. Luku 5. Matti maksaa uudella kortilla. Viikko on kulunut. Matti on saanut pankkikortin postissa. Se on kiiltävä ja vihreä. Hän on myös saanut palkan tilille. Matti on onnellinen. Hän menee heti ruokakauppaan. Hän ostaa ison suklaalevyn juhlan kunniaksi. Kassalla Matti laittaa kortin maksupäätteeseen. Laite pyytää PIN-koodia. Matti pysähtyy. Hänen päänsä lyö tyhjää. Mikä se PIN-koodi oli? Matti miettii. Oliko se 1, 2, 3, 4 vai 0, 0, 0, 0? Matti ajattelee. Hän kokeilee. 1, 1, 1, 1. Väärä tunnusluku. Laite piippaa. Matti kokeilee uudestaan. 1, 2, 3, 4. Väärä tunnusluku. Laite piippaa uudelleen. Matti alkaa hikoilla. Jono hänen takanaan kasvaa. 1 yritys jäljellä. Maksupäätteellä lukee. Matti ei uskalla yrittää uudestaan. Hän maksaa käteisellä ja lähtee kotiin etsimään tunnuslukukirjettä. Dialogi kaupan kassalla Matin ja kassahenkilön välillä.
Se tekee 3,50 €, kiitos, kassahenkilö sanoo. Maksan kortilla, Matti toteaa ja syöttää kortin lukijaan. Matti painelee tunnuslukunsa. Väärä koodi, laite piippaa. Oho, näppäilin väärin, Matti sanoo ja yrittää syöttää PIN-koodin uudestaan. Väärä koodi. Muistatko sinä tunnusluvun? Kassa kysyy Matilta. Kyllä, luulen niin. Hetkinen, Matti toteaa ajatuksissaan. Se oli joku helppo, vai oliko? Matti pohtii. Jos laitat väärin 3 kertaa, kortti lukittuu, kassa selittää Matille. Minä maksan käteisellä. Anteeksi, Matti toteaa ja maksaa suklaalevyn käteisellä. Luvun sanasto. PIN-koodi. Älä kerro PIN-koodia kenellekään. Maksupääte. Laita kortti maksupäätteeseen. Väärä. Vastasit väärin. Lukittua. Kortti lukittui, koska unohdin PIN-koodin. Lyödä tyhjää. Pää lyö tyhjää. En muista mitään. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Viikko on kulunut. Matti on saanut pankkikortin postis. Se on kiiltävä ja vihreä. Se on myös saanut liksan tilille. Matti on onnellinen. Se menee heti kauppaan. Se ostaa iso suklaalevyn juhlan kunniaksi. Kassalla Matti laittaa kortin lukijaa. Laite pyytää PIN-koodia. Matti pysähtyy. Sen pää lyö tyhjää. Mikä se koodi oli? Matti miettii. Oliko se YKKNE vai 0000? Se kokeilee 1111. Väärä tunnusluku, laite piippaa. Matti kokeilee uudestaan. YKKNE. Väärä tunnusluku, laite piippaa. Matti alkaa hikoilla. Jono sen takan kasvaa. 1 yritys jäljellä, maksupäätteen lukee. Matti ei uskalla enää yrittää. Se maksaa käteiselle ja lähtee himaan etsiä tunnuslukukirjat. Tietovisa 5. Miksi Matti maksaa lopulta käteisellä? Vaihtoehto A. Maksupääte on rikki. Vaihtoehto B. Hän unohti PIN-koodin. Vaihtoehto C. Hänellä ei ole rahaa tilillä.